Siis mä olin 18, tulen Kalman koppi. Strömberg, mikä oli maailmanmestari 40-vuotias jätkä, se ottaa mut viereeseen ja ollaan pelireissussa, niin me heitellään teippipalloja ja semmoisia raskapönttöjä vetää kisoja siitä, että mikä yleensä voitti, se oli kokeneempi siinä. Mutta tommonen vanhempi pelaaja ottaa sinut niinku luokse siihen ja antaa sulle semmoista niinku turvallisuuden tuntua ja että sä oot niinku yksi näistä jätkistä, niin onhan ne niinku aika vaikuttavia asioita, mitä pystyy niinku kokeneempi pelaajat antamaan niinku nuoremmalle.